Tässä yksi konsti, miten pikkusiiasta saa graaviselykset kätevästi talteen. Tarvitaan tietty terävä veitsi, mutta myös tylsä veitsi. Terävällä veitsellä ensin tästä selkäruodon vierestä halki. Ja sama toiselta puolelta selkäruotoa. Noin. Sitten voi tylsällä veitsellä kätevästi napata tästä kaapimalla nahkaa pitkin tämän hyvän selkälihan. Toiselta puolelta tietty samalla lailla ja loput soppapataan.